brändi, hirveä brändi ankka visuissa. Visuissa. Elä! Elä ylvästele. Älä ihe. Älä ihe. Kasana. Ja ihelyskuttelemme. Ihelyppäs. Taas. Anteeksi. Varoitus! Anteeksi. Mie pyysin, mie ei voi antaa. No niin, mut mieltä. Mä olisin jäänyt kelttaa sen. Pääsette YouTube-videolle. Okay. Mitä suotti sillä takana? Kuhaus on meillä. Ei saa pitää ääntä. Shhh! Hyppyhämähäkki! Ui jumpe! Ui jumpe jumpe. Olisin tuossa olla siinä seinällä. Siinä matkitiskaa. Miksi ei matkitiskaa?